tervetuloa tänne Kulttuurin mielipide- ja tiedelehtien liiton osastolle Helsingin kirjamessuille. Minä olen Voimalehden kustantaja, teatterin politiikkaa podcastin toimittaja Tuomas Rantanen. Kanssani täällä lavalla on näytelmäkirjailija ja dramaturgi Marje Kajava. Tervetuloa, Marje. Kiitos. Ja toisena vieraana on teatteritoimittaja Maria Säkö, joka vastaa myös teatterin uusi alkukirjasto. Kustannushanke. Kustannushanke on Joo. Se oikein. Ei kustantama, mutta kustannushanke. Tervetuloa, Kyllä. Maria. Kiitos. Ja me voitaisiin oikeastaan ihan ensimmäiseksi lähteä miettimään siitä, että mikä tämä on. Tämä kysyn ihan alkuun, koska sä olit täällä meille viime vuonna myöskin tässä samalla lavalla vieraana, niin sen verran vaan niin kuin kysyn, että mikä tämä kustannushanke yleensä on? Joo, me halutaan kustantaa teatteritekstejä, joita yleensä ei ehkä ajatella kirjoina, koska näytelmät, teatteritekstit on tämän... Useat niistä teoksista on tämän ajan kaikkein merkittävintä kirjallisuutta, mutta koska meillä Suomessa on sellainen ajatus, että näytelmät ei jollain lailla ole kirjallisuutta, niin meillä jää ihan tosi iso, ihan tämän ajan keskeistä kirjallisuutta lukematta ja painematta kirjoiksi. Niin tämä oli ihan nopeasti tämä vastaus. Ja tämä oli oikeastaan se, mikä mä tähän alkuun tarvitsinkin, koska nyt mennään tähän Marje Kajavan kirjaan. Kerro tästä teoksesta, minkä takia sä ajattelit, että kannattaa tehdä myös niin kuin näytelmäkirjallisuutta ihan julkaistuna muodossa, semmoisessa kuin, mikä niin kuin sun teoksesta? Tai mitä sä ajattelit, että nyt kun sä oot tehnyt useita eri dramatisointia, kirjoittanut näytelmiä, niin nyt sitten tässä tapauksessa lähdettiin tekemään myös kirjaa. Niin mikä oli ne ajatukset, että mitä se kirjamuoto tuo lisää siihen esityksen alkuperäisen ajatuksen? No mä oon näytelmäkirjailija. Totta kai mulle näytelmä on itseisarvo. Kyllä, ja kyllä. Silloin se ikään kuin esitys on sen tavallaan näytelmän yksi mahdollinen muoto, mutta se on super tärkeää, että se näytelmä on itsenään itseisarvona olemassa fyysisenä kyllä. olentona. Onko sulla julkaistu aikaisemmin niin kuin näytelmiä kirjamuodossa? Joo, no olen mä ollut siinä määrin onnellisessa asemassa, että Nälänhätä se tuon trilogian, dokumentaarisen trilogian ensimmäinen osa, niin se on kahdessa eri antologiassa julkaistu ja sitten sitä edeltäväkin yksi näytelmä on painettu. Se on musta super tärkeää, sitten se liittyy tietenkin omaan niin kuin työhön. Mutta myös siihen, että mä ajattelen, että jos meillä on näytelmiä partikkeleina olemassa, niin sitten se on myös niin kuin lukutaidon kasvatusta. Että jos niitä on, niin niitä ihmiset voi löytää ja voi oppia ikään kuin myös lukemaan näytelmää kirjallisuutena. Kyllä, kyllä. Joo. Ja tämä, kun katsoo tätä kirjaa, niin tämä on kauhean huolella pohdittu, että täällä ei ole pelkästään niin kuin teksti ladottuna normiriveihin, vaan tämä on oikeastaan vähän tämmöinen runokirjamainen. Ei se ole runo, kun se on nykynäytelmä. Nykynäytelmä, mutta joka tapauksessa siinä on nähty hirveän paljon siihen taittamiseen ja siihen ulkoasuun. Joo. Sellaisia seikkoja, jotka taas on erilaisia niin kuin, miten sanoisi, näyttämölle laittamisen tapoja kuin mitä on silloin, kun puhutaan teatteriesityksen rakentamisesta. Mut joo, siinä on jotain mutta sittenhän tavallaan näytelmän, niin kuin myös se, miten näytelmä taittuu, niin sehän on myös ehdotus siitä, miten se voi olla näyttämöllä. Kyllä, näin. Kiinnostavaa. Tämä lukee sillä lailla, miten niin voi miettiä, että paperille. Minkälaisia vihjeitä kirjailija asettaa niin kuin tämän paperille tehdyn version kautta ohjeeksi niin. Muutenkin kuin paranteesien kautta. Eli niin. Sä voit niin kuin ajatella, että jotkut asiat täytyy näyttämöllä tehdä eri tavalla sen takia, kun ne on painettu eri fontilla tai niin. Jopa käsikirjoitetulla muodolla niin. Tai muuta. Niin, ja sitten sillä tavalla, että siinä voi ilmentää ikään kuin hengitystä tai ilmaa tai taukoja sanojen välillä tai... Kyllä. Tai hiljaisuuksia. Tai täällä on välillä aika pitkiäkin taukoja, jos tarkkoja ollaan. Niin on. Kyllä. Ja sitten vaikka se Andre Smithin näytelmä, joka nyt on tuolla Takomossa, niin se on niin kuin tavallaan ihan plariversiossa ikään kuin, kun siinä on tulkkaus keskeisessä muodossa, niin kuin keskeinen osa sitä muotoa, niin se on myös toki siinä paperilla ikään kuin. Voidaan mennä kohta siihen näytelmään, mutta vielä kysyn siitä, kun minua kiehtoo tämä ajatus, että tämä kirja on nyt sitten tässä konkreettisesti katsottavissa. Ja sitten tässä kannessa jo lukee, että polylogi, ja se on vedetty yli, ja sitten lukee monologinäytelmä. Mitäs tämä tarkoittaa? No, koska mä ensin yritin kirjoittaa polylogia. Mikä on polylogi? No se on niin kuin tavallaan moniääninen teos. Ja sitten... Ehkä jopa ystäväni Antti Lehtinen, joka on tuossa yleisössä, niin
oli yksi niistä ihmisistä, jotka sanoi mulle, että ei, että sieltä kuultaa kuitenkin sun ääni liikaa läpi. Niin en mä sitten, mä, niin mä yritin, mutta siitä tuli monologi. Se liittyy johonkin havaintoon ja johonkin sen tyyppiseen ikään kuin, mikä personoituu yhteen ihmiseen siinä. Siksi mä tavallaan epäonnistuin. Ja sitten mä halusin sen, niin kuin tuossa on paljon sitä prosessia esillä tuossa no joo, näin teoksessa muutenkin, niin se on tavallaan se yliviivaus tulee sieltä. Se on totta, että kyllä tämä tämmöisen niin kuin sisäisen äänen jonkinlainen kuvaus aika niin, ehkä sisäinen ääni, mutta mä ajattelen, että se on paljon, niin kuin näytelmäkirjailijan ammatissa, se on paljon siinä havainnossa ja havainnon tarkkuudessa tietyllä tavalla, että se on ehkä siinä kielessä ja havainnossa, joka tekee ikään kuin sen jonkun äänen, joka on yksi. Joo. Ja tämä mainittu esitys, siis tämä on kolmiosaisen trilogian päätösosa on tämä kirja. Yes. Ja sitten se kakkososa on tällä hetkellä Takomo-teatterissa Anni Karvosen ohjaamana. Ami Karvonen. Ami Karvonen, anteeksi. Nyt huonot muistiinpanot. Mä kävin katsomassa sen viime viikolla ja se oli vaikuttava esitys. Ja se oli myös semmoinen esitys, jossa oikeastaan, mä ajattelin, että siinä ei ollut kohtauksia, vaan siinä oli kohtaamisia. Elikkä oli, se oli jaettu. On siinä kohtauksia. On, mutta mä yritin olla vitsikäs. Ne ei ole vaan raamallisia. Sanoin, että ne on nimenomaan juuri sitä, että näissä tapahtuu ihmisten erilaisia kohtaamisia ja kohtaamisen tietyn tyyppisiä kulttuurisia, kielellisiä jännitteitä ilmenee siitä, että ihmiset eivät ymmärrä toisiaan. Ja sen takia ne on niin kuin kohtaamiskohtauksia. Mä sanon aina itse, että ne on kurotuksia. Tai kyllä. Mutta se on paljon moniäänisempi. Se ei ole tämmöinen niin kuin sisäisen äänen toistoa, vaan siinä niin kuin oikeasti erityyppisistä lähtökohdista tulee, että ihmiset yrittävät ymmärtää toisiaan. Ja jo ehkä ymmärtävätkin, mutta sitten toisaalta tulee tämä lost in translation-fiilis koko ajan päälle. Eiks vaan? Joo. Mitä sä haluaisit kuvata sen näytelmän niin kuin tämmöisenä niin kuin teemana? Että mitä siinä on niin kuin, kannateltu? Kannateltu? No, mitä sä itse haluat sanoa? No. Mä huomaan, että sä oot hirveän tarkka käsitteistä. Mä huomasin jo niin ennakkokeskustelussa, että sä oot semmoinen, niin kuin huomaa, että kirjaakin tehdessä se on kuin niin kuin kynsiviilalla ja jollain hammastikulla rakennettu, että jokainen pilkku on paikallaan. Tässä on niin kuin haastattelijana kovilla, kun meinaa koko ajan niin kuin käsitteet mennä sekaisin. Mutta kerro siis sen esityksen, niin kuin puhuttelevuus on mun mielestä kyllä hyvin paljon juuri siinä, että liikutaan käsitteiden rajoilla ja ymmärtämisen rajoilla. Onks mä ihan pielessä? Ei tollenkaan, ei. Mutta en mä tajunnut nyt, mitä sä kysyit. Hei, saanko mäkin sanoa yhden jutun? Joo, sano Maria. Mä vaan mietin, että ehkä jäi kertomatta vähän se, tavallaan se, ehkä se dokumentaarisuus, mikä on tärkeä. Joo, ja mikä on se, mihin me haluttiin tarttua ja miksi me haluttiin myös julkaista tämä. Ja se on ehkä sen trilogian kantava asia. Mulle ainakin kustantajana tämä dokumenttimateriaali. Joo, siitä mä voin puhua. No, sanoppa Maria ensin. Niin kuin oma tulkintasi siitä ja sitten Maria jatkaa. Niin, siis mun tulkintani on, että siinä on dokumenttimateriaalin tutkimista ja muistiinpanojen ja sellaisten asioiden, mitä usein ei niin kuin ehkä, mitkä usein niin kuin siivotaan pois tieltä, jotta saadaan jotain valmista. Ja sitten myös semmoisen niin kuin kierrätyksen teemat, niin nämä on ehkä myös musta mielenkiintoisia. Mä ainakin tunnistin, mutta hyväksytkö sä nyt ton? Joo. Se on tuossa tässä kesken. Mä voin sanoa muutaman sanan siitä dokumentaarisesta trilogiasta. Niin sen ensimmäinen osa oli semmoinen näytelmä kuin Nälänhätä, joka on niin ikään kanta esitetty siellä Teatteri Takomus 2016. Se on täysin niin kuin dokumentaarisen, täysin toisten puheen varassa rakennettu näytelmä. Ja sitten, sitten tämä toinen osa on Dress Me Then, niin se ikään kuin niin ikään jatkaa sen dokumentaarisen raakamateriaalin kanssa parissa, mutta siinä on myös kirjoitettu fiktiota, mutta tätä ei pidä niin kuin sekoittaa mihinkään semmoiseen dokumenttiteatteriin, se ei todellakaan kiinnosta mua, vaan mua kiinnostaa ikään kuin se niin kuin dokumentaarinen raakamateriaali, se, että kun me ihmisethän puhutaan tosi erheellisesti ja ei ymmärretä toisiamme tai ollaan jotenkin jossain keskellä jotain haparointia, ja sitten musta tuntuu, että usein näytelmät tuppaa olemaan silleen kauhean täydelliseksi kirjoitettuja ja muuta. Että mä en niin kuin tunnista niistä sitä kieltä, mitä me ihmiset käytetään ja niitä jotenkin kömmähdyksiä, millaisia me ollaan. Niin siitä se on tavallaan siitä havainnosta, se on lähtenyt liikkeelle, se kiinnostui dokumentaarisen raakamateriaalin, jolloin mä niin kuin, nämä kaksi ensimmäistä osaa niin kuin, tavallaan tuo niin kuin, tavallaan niihin näytelmiin toisten puhetta ja toisten ihmisten ajatuksia, ja sitten taas tämä viimeinen osa katsoo sitten ikään kuin omiin kirjallisiin merkintöihin ja niihin marginaalimerkintöihin ja niihin hukkapaloihin, mitä ikään kuin niistä omista duuneista on jäänyt jäljelle. Joo,
Joo, joo. Kyllä mullekin tulee just se vaikutelma, että niin kun, näissä molemmissa teoksissa on niin kun materiaali on ollut hirvittävä määrä ja sitten sitä, niin sit sitä on niin kun, vähän niin kuin, tiedättekö, kun kuvanveistäjä näkee pölkyn ja sitten se niin kun rupeaa pikkuhiljaa niin kun sitä hakkaamaan pois palasia ja sitten lopulta siellä on se pienen pieni hentonen keijukainen tai minkä se sieltä iso halo keskeltä löytää, niin mulle tulee semmoinen vaikutelma, että sä oot niinku vielä varmuuden vuoksi ottanut jotain ylimääräistä selitystä ja sidesanaa pois, että niinku se oikeasti kirkastuu se tunne niinku kahden sanan välissä olevaan tyhjään tilaan tai jotain vastaavaa. Joo, näin se on. Sitähän se on tavallaan, tai sitähän niinku dramaturgia tai niinku dramaturgisin metodein myöskin kirjoittaminen on, että sä kysyt tosi paljon, tärkeämpi kysymys on se, että miten asiat on kuin mitä ne ikään kuin on. Kyllä, joo, kyllä. Joo. Sulla oli joku, mä otin oikein ylös, sulla oli joku mielenkiintoinen pointti kysymyksestä, että mitä on dramaturgia. Niin. Ja sit sä vastaat, että onko se sitä, että on väliä vai sitä, että koittaa välittää vähemmän. Niin. Haluatko sä avata tätä? Niin, tuossa näytelmä. Aina, mutta se, sitä on vaikeaa, kun se on tuossa siinä tietyssä kontekstissa, se liittyy ikään kuin. Pitääkö sitä ajatella niin yleensä? Se on vähän niin kuin silleen, että mitä se dramaturgia on, kun asioita järjestetään? Että onko ne välit tärkeämpiä vai se sanat? Niin, vai? Se on, niin, tai siis, niin voi ajatella, että se tapahtuu väleissä ja sanojen väleissä ja hiljaisuudessa, mutta sitten se liittyy myös välittämiseen ikään kuin siihen, että miten me välitetään tai hoivataan tai huolletaan sanoja tai asioita, joita me kannetaan. Ja toisinaan mä ajattelen dramaturgia on sitä, että ikään kuin välittää väleistä. Kyllä, kyllä. No, me pyöritellään vähän samoja juttuja, mutta mä en tavoita sun sanoja oikein, mutta ei, Maria... Ei tässä ole oikein tai väärää. Joo, ei, ei, ei. Sä itse sanoit niin, kyllä, ei totta. Ole oikein tai väärää. Ja joo, kyllä, ja tämä on siis kiinnostavaa. Ja mä niin kuin sanon, että tuon kirjan, se kannattaa lukea nimenomaan just siinä näkökulmasta, se on sukellus sen tyyppiseen näytelmätekstiin, mitä ehkä ei kovin monet ole lukenut aikaisemmin. En tiedä, kuinka paljon ihmiset lukee näytelmiä ylipäänsä, mutta tämä on nimenomaan niin kuin kirjallisesti haastava sen takia, koska sun pitää niin kuin, tai kannattaa miettiä, mistä siinä oikeasti on kysymys. Mitä sanoo kustantaja? Niin siis mun mielestä myös se kierrätyksen teema on kiinnostava itselle tässä teoksessa. Ja sehän on myös semmoinen, se tulee ehkä eri tavoin esille. Mietin ihan kotimaisessa tässä runoudessakin, mitä on lukenut. Ja että se on semmoinen niin eri tavoin, sitä lähestytään eri muodoissa. Ja, semmoinen, että, ja myös sitä ehkä kysymystä siitä, että täytyykö aina tuottaa jotain uutta. Että mikä se uuden, ja mitä on, niin kuin mitä jää, että tällaiset kysymykset on musta niin kuin tosi kiinnostavia, kun sitä lukee. Kyllä, kyllä. Mutta sitten kun mä luin tätä kirjaa, aluksi mä ajattelin, että tässä on varmaan se koko trilogia, ja siinä oli kolme osaa. Mä ajattelin, onpa lyhkäisiä nämä näytelmät, mutta tosiasiassa tässä on tosiaan vaan se trilogian kolmasosa. Sanoa sä kustantajan, että miksi te ette saman tien julkaissut kaikkea kolmea? Sehän olisi ollut niin kuin tosi kätevää, että niin kuin pääsee tavallaan tähän kokonaisuuteen käsiksi kirjallisesti tätä kautta. Joo, toki olisi, että sitten se on vaan niin kuin, tietenkin tämmöisiä niin kuin resurssikysymyksiä ja muita, mitä joutuu miettimään. Sitten toisaalta se, että tämä on mun mielestä myös semmoinen uniikki oma taideteoksensa. Että sit ne kaikki näytelmät on niin kuin omanlaisia, ne vaatii niin kuin omanlaista visuaalista ilmettä. Just niin kuin Marjakin tainnut itsekin mainita sitä, että jos me halutaan, että näytelmiä luetaan, niin kyllähän niitä pitää olla siis niin kuin luettavan näköisiä ja sellaisia, että niitä tekee mieli lukea, että ei me haluta mitään, että me pannaan vaan sivuja peräkkäin jotain makkaraa tuottaa. No, mitäs Marja tykkäsi? Ei ollut puhetta missään vaiheessa, että olisi tullut niin kuin kolme eri osaa siihen ja erilaisilla visuaalisilla ulostuloilla rakennettuna niin kuin nämä kaikki trilogian kolme osaa, ei, vaan... Tämä oli just sunkin kannalta niin kuin juuri optimi, että tämä tehdään nimenomaan juuri tästä kolmannesta näytelmästä. No eihän se ollut mun valinta, mutta joo. siis, se on selvää, että sitten tuolla on niin kuin tietyt myöskin niin kuin niin. Kustantajana vähän tietyt tavoitteet ja tietyt hankkeet. Niin, että niin, mitä me joo. halutaan tehdä ja tuoda esiin, mutta siis niin kuin aina nämä on aika paljon resursseistakin kiinni ja siitä, mitä vaikka apurahoja satutaan saamaan ja... Kyllä, näin. Kyllä, kyllä. Ja sitten mä luin teidän nettisivulta, siis Teatterin uusi alkukirjasto, kustannushankkeen sivuilta, A.D. Aino Niemisen kirjoitus siitä, mitä kaikkea tuossa on tehty matkalla, kun tätä on tehty, tätä kirjaa, niin sehän oli vallan hulvatonta. Ja sitten siellä oli kaikenlaisia proseduureja, kun kirjailija oli lähettänyt, että sitten tota rivi vähän alemmas ja sitten tätä ja tota. Ja se musta oli kauhean viehättävää, kun mä niin kuin näen, että tämä on todella tehty niin kuin sitä puuveistosta niin kuin silleen, viilaten sieltä ja höyläten täältä. Saanko mä yhden pointin sanoa, että mulle tulee vaan se, että toki se on tarkkaa, mutta mun mielestä siinä on myös valtavasti vapautta ja tosi paljon semmoista, mihin voi heittäytyä aika rennosti mukaan. Että sitten tavallaan mun mielestä se tarkkuus myös mahdollistaa sen mulle lukijana, että pääsen siihen niin kuin rennosti myös mukaan. No mitäs kirjailija itse? Niin, no siis se oli taivaallinen se prosessi sen takia, että joku... Että
Aino, joka ton on joka on graafinen suunnittelija, tai että, niin me niin kuin jaettiin se sama, niin kuin, että me haluttiin silleen nysvätä kunnolla. Niin kuin, että me haluttiin, että kaikki on ihan sairaan tarkkaa. Ja sitten meillä oli myös molemmilla tietty hyvä maku. Ainakin tietää, mitä haluaa. Yes. Sehän on ihan tuo väri itsessään on tärkeä. Niin, joo, sitten väristä puhutaan paljon, että minkä takia ja miksei panna koko kirjaa saman tien tällä värillä. Ja kaikkeen, niin se on magenta. Se, niin. Magentaa ja sitten vielä kaikkea näitä, että on myös käsin tehtyjä merkintöjä tai ainakin sen näyttävältä. Näyttäviä juttuja, että on todella niin kuin hiottu yksityiskohtia. Ne on käsi. Mä oon kirjoittanut ne. Mutta sä voisit, Maria, ehkä tässä kohtaa kertoa pikkasen enemmän teidän muustakin tuotannosta. Sulla on lajia kirjoja, ja ne on kaikki niin kuin tehty vähän käsin poimiten ja eri tavalla rakentaen, mutta kuitenkin niin kuin tietyllä pieteetillä, mikä tässä keskustelussa jo nyt on ehkä jonkinlaisena pääteemana ollut tähänkin saakka. Mutta kerro, Maria, vähän sen siitä, että miten te valitsette teokset ja mitä te olette tehneet tähän mennessä? Tämä on meidän toinen toimintavuosi ja me pyritään tämmöisenä hankkeena toimimaan. Meillä oli alun perin ajatuksena ehkä semmoinen 3 vuotta, mutta katsotaan, miten tämä kestää. Ja meillä on tarkoituksena luoda semmoinen kirjasto, semmoista kestävää näyttämöille liittyvää kirjallisuutta, näytelmiä, esitystekstejä, koreografianotaatiota, esseistiikkaa. Meillä on kaikkea tätä ja sitten joka vuosi pyritään vähän niin kuin, me ei julkaista kaikkea mahtavaa, niin kuin mekin haluttaisiin kaikkea mahdollista, vaan me pyritään luomaan semmoisia niin kuin hyviä esimerkkejä tietyistä tavallaan, miten mä sanoisin, vähän niin kuin eri lähestymistapoilla lajeista ja siitä, että ne on niin semmoisia hyviä esimerkkejä siitä kukin. Että sillä tavalla jää tosi paljon hirveän kiinnostavaa julkaisematta, mutta me yritetään tehdä, niin kun sitten kun tämä kirjasto on valmis, niin ihmisellä on tavallaan semmoinen pysyvä, kestävä kirjasto, jossa on esimerkkejä erilaisista ja näin. Ja nyt näistä teoksista niin kuin tämmöisen globaalipoliittiseen teemastoon mun mielestä kuuluu paitsi tämä Marien kirja, niin sitten viime vuonna tullut se Noora Dadun Palestina Fail, jota täällä kanssa haasteltiin. Mä ajattelin, että se kannattaa nostaa esiin sen takia, kun Palestina-kysymys on niin akuutti tällä hetkellä. Ja mun mielestä toi Nooran näytelmät molemmat purkaa näitä teemoja semmoisella tasolla, joka on aivan poikkeuksellisen hienoa. Haluatko käyttää jonkun puheenvuoron nimenomaan tuosta teoksesta tähän väliin? Siis kyllähän tässä meidän, tällä viikolla tuli tämä Noidan kehi, on tosi paljon poliittisia. On. Mä olin tulossa siihen myöhemmin. Kyllä, mä ajattelin, että ensin nostaa nämä. Ei tarvi siitä sen, että voidaan vähän näistä muistakin. No kerro nyt sitten tästä. Mä kävin teidän tiedotustilaisuudessa nimenomaan tämä balkanilaisen teattereiden näytelmiä setti, mikä teillä on nyt tullut uudestaan, tämä Noidan kehä ihan uusi, niin kerropa siitä muutama sana. Joo, siis tässä on Reed-festivaali, joka on 10 vuotta toiminut, sen lukudraamafestivaali, jossa on käännettyä draamaa, niin heidän kanssa yhdessä sitten julkaistu, ja tässä on tosiaan 5 eri maasta, Romaniasta, Moldovasta, Kosovosta, Bulgariasta, ja sitten on yksi bosnia-hertsikovanlainen kirjailija tässä. Menee sanat vähän sekaisin. Mutta on jo kaikki sellaisia, mitä ei juuri julkaistu ollenkaan meille, eikä meillä seurata niin kuin balkanilaista teatteria mitenkään. Et mun mielestä toi on ihan kulttuuriteko avata tuo latu auki. Joo, ja nähän ei ole mitään paikallisia tehtäviä, vaan on erittäin käännetty ja esitetty esimerkiksi Berliinissä ja ympäri Saksaa. Ja esimerkiksi tämä Jeton Nesiraj on tässä ison ranskalaisen kirjallisuuspalkinnon shortlistalla tällä hetkellä, että sillä tavalla aika tunnettuja nimiä taas Keski-Euroopassa. Ehkä meidän Suomessa kannattaa kiinnittää katse vähän, mikä on huomion arvoista Keski-Euroopassa, ettei sitäkään niin hirveästi seurata. Ei niin. Joo. Meillä on sitten syksyllä nyt ensi viikolla tulee tämä T-efekti, joka on taas sitten tätä meidän esseistiikkapuolta tai tämmöistä niin kuin teatteritekstejä, tämmöisen nuorten teatterin tutkijoiden kirja. Ja mitä kaikkea tämmöinen heidän omien sanojensa mukaan akameeminen, koska he tekee paljon meemejä ja käyttää huumoria. Katsokaa he kauhean lempeästi, mutta kauhean tarkkaan teatteria. Niin kuin hieno teos ensi viikolla julkaistaan. No niin, onnea sillekin. Mä voisin kansainvälisyydestä kysyä jotain, koska niin kuin Marie, sun näissä teksteissä ja näytelmissä kansainvälisyys tai sun omat kokemukset, kun sä oot viettänyt paljon ulkomailla, niin välittyy tätä kautta. Mitä sä ajattelet, mitä kansainvälisyys tuo niin kuin, teatterikirjailijalle tai dramaturgille? Mun tuotannosta aika monet näytelmät vaikka sijoittuu vaikka Afrikan mantereelle, koska mä asun siellä osan vuodesta tai niin kuin puolet vuodesta, niin mulle se näyttäytyy oikeastaan sellaisena aika arkisena asiana, aika arkisten havaintojen ja niin kuin näytelmäkirjailijan arjen
asiana, että mä oon vaan tehnyt töitä paljon eri puolilla maailmaa, ja kai me kaikki kirjoitetaan asioista, joita me havaitaan ympärillämme. Niin se on aika sellainen luonnollinen, aika arkinen asia. No, ja sitten se konteksti on tietty eri, kun niitä tuo tänne. Ja sitten kun mä oon kuitenkin suomalainen näytelmäkirjailija, niin kyllä. Sitten... Ja tässä kirjassakin se näkyy niin kuin just nimenomaan sellaisena arjen leijerinä, että tavallaan niin kuin se, mitä sä niin kuin näet tai haistat tai muut tämmöiset kokemukset on niin kuin tuolla kirjassa sisällä, ja ne ei ole niin kuin suomalaista arkea, mutta ne on arkea. Ne on niin kuin tunnistettavaa arkea, mutta siinä on niin kuin nimenomaan sellainen tietty jännite sen arjen, joka muun arki on, kun mä en asu Afrikassa enkä vietä niin hirveän paljon aikaa muilla mantereilla muutenkaan. Ja se on musta kiinnostavaa, että siinä on jonkinlainen sellainen dramaturginen jännite näiden kahden leijerin välillä. Tunnistaksä tai koeksä, onko mä nyt hakoteilla tai jotain? Et ole hakoteilla, joo, just varmaan noin. Joo. Mutta miten paljon sä ajattelet sitten toisten kulttuureiden äärellä oleminen vaikuttaa suhun sitten niin kuin tyylillisesti tai niin kuin kirjallisesti, että tuleeko vaikutteita vai onko se vaan se arki, joka sitten välittyy semmoisella tavalla kuin on? Onko se tekemisissä niin kuin afrikkalaisen tai länsi-afrikkalaisen, missä nyt oletkaan, niin sen niin kuin ympäristön teatterin kanssa kuinka paljon? En hirveän paljon. Et enemmän se tulee, on varmaan sitä, että mä teen täällä kaikkea niin kuin tsäkä-tsäkää ja sitten siellä mä niin kuin kirjoitan ja rauhoitun. Et ei sillä tavalla, tietysti ehkä kielet, no ehkä se just siinä Andres Meetenissä näkyy enemmän, niin kuin, että on ison osan vuodesta ikään kuin vaikka sellaisissa paikoissa, joissa ei ole pääsyä niin kuin ensisijaisten puhuttujen kielien pariin, vaan että se sellainen tietty joku mykkyinen kokemus tai sellainen... Sellaiset asiat saattaa vaikuttaa, että... Ja kyllähän siinä Andres Meetenissä, jos sitä katsoo niin kuin ulkopuolisin silmin, niin kyllä mä näin siinä paljon sellaisia täällä ajankohtaisia globaalipoliittisia, siis poliittisiakin teemoja, jotka liittyy pakolaisuuteen ja esimerkiksi siihen, kuinka just tämä niin kuin kulttuurien välinen ymmärrys kiteytyy helposti siinä, että ihmiset ei ymmärrä hakiessaan tänne turvapaikkaa, että mitä ne käsitteet oikeudenmukaisuus tai mikä milloinkin tarkoittaa. Ja sitten toinen teema, mikä mun mielestä näkyy täällä ymmärrettävänä yhteiskunnallisena kysymyksenä, on ilmastonmuutos, joka sitten taas siinä kuvatussa ympäristössä siellä afrikkalaisessa niin kuin ruohonjuuritason ympäristössä niin kuin on niin konkreettinen ja niin dramaattinen. Että niin kuin tämän tyyppiset kysymykset niin kuin tässä asettuu päällekkäin mun mielestä. Kyllä, joo. Haluatko sä sanoa jotain tästä yhteiskunnallisesta sisällöstä, koska mä ainakin, ehkä mä oon vähän ylipoliittinen itse, mutta mun blogin, podcastinkin nimi on Teatterin politiikka, mä pohdiskelen niin kuin yhteiskunnallisia kysymyksiä, miten ne näkyy teatterissa siinä podcastissa, ja nyt mä kysyn sulta just sen takia, että noi on niin, kuin niin selkeitä viestejä, joita siellä on sisälle rakennettu, niin haluatko sä kommentoida jotenkin, oletko sä mielestäsi yhteiskunnallinen teatterin tekijä? Joo, se riippuu varmaan, miten se yhteiskunnallisuuden määrittää, mutta kyllä sen Andres Meetenin keskeinen lähtö oli ehdottomasti siinä, että minua rupesi kiinnostamaan esimerkiksi paimentolaisuus ikään kuin mahdollisesti yhtenä erittäin niin kuin jotenkin kestävänä ja sitkeänä tapana olla maailmassa, jota harjoitetaan tavallaan niin kuin Afrikan mantereella nimenomaan sellaisilla alueilla, joihin ikään kuin tämänhetkiset ilmastonmuutoksen niin kuin radikaalit seuraukset kohdistuu jo nytten, niin on se ollut totta kai aivan ehdottomasti. Ja totta kai mä oon niin kuin pitkään tehnyt ihmisoikeus- ja niin kuin pakolaisjärjestöistä töitä, niin varmasti se näkyy niissä sisällöissä totta kai. Mä pidin kyllä filosofisesti kauheasti siitä ajatuksesta, mikä siinä nousee esiin, että mikä on niin kuin paimentolaisen koti. Että jos me niin kuin asutaan tämmöisessä meikäläisessä kaupunkilaisessa ympäristössä, meidän ymmärrys siitä, mikä on meidän kotipaikka, on ihan toinen kuin semmoiset ihmiset, jotka elää kulttuurissa, jossa on ajateltu, että se on niin kuin paimentolaisuus, joka tarkoittaa, että se koti kulkee mukana ja liikkuu. Että vaikka sitä ei harjoittaa sitä paimentolaisen ammattia, vaan olisi niin kuin hakemassa turvapaikkaa Suomessa, niin ei voi ymmärtää, mitä se kotipaikka tarkoittaa siinä merkityksessä, kun me se ymmärretään. Se oli musta kauhean koskettavaa. Kyllä, kyllä. Marja, mitä sulle kansainvälisyys merkitsee? Sähän oot nyt ollut Berliinissä vuoden itse niin kuin ikään kuin harjoittamassa tai hankkimassa kenttäkokemusta berliiniläisestä teatterista. Mitä sä luulet, että sä oot saanut siitä? Et se on tietysti ihan eri asia kuin hakea toisen kulttuurin piiristä, mutta kyllähän Berliinin ja Helsingin teatterimaailmassa on aika lailla eroja, eikö vaan? No joo, toki, että... Ehkä niin kuin se, että usein ehkä sellaisia huomaa, ehkä kun katsoo... Pikkasen ulkopuolelta. Mä voin ehkä palata vähän tähän, itse asiassa tähän noidankehiä, koska mä oon ollut kanssa itse siinä Heidi Backströmin kanssa, jonka kanssa mä oon tää kustantama muuten perustettu, niin, tai kustannushanke perustettu. Niin mä oon tullut tässä juryssä parina vuonna, ja me luettiin siis iso kasa
näytelmiä, ja niitä, joita tuli ympäri Eurooppaa, osin myös Euroopan ulkopuolelta. Ja huomattiin, että se fokus oli tosi usein tosi isoissa geopoliittisissa kysymyksissä. Ja se tuntui hieman niin kuin suomalaiselle, että ahaa, tämä on vähän sellainen, mitä meillä. Että meillä on aika paljon kuitenkin sitä omaa sotaa ja jotain erillistä. Ja tuntuu, että siellä ihmiset oli selkeästi kytköksissä ihan valtavan isoihin katastrofeihin niin kuin, koko ajan. Et Suomessa ehkä lähtee enemmän sit perhe, minä, itse ja sitten ekologiset kysymykset, mutta joku tämmöinen niin kuin sodan käsittely oli niissä niin kuin koko ajan jollain tavalla läsnä, joka tuntui hieman niin kuin semmoiselta erilaiselta. Et ehkä tällaisia, että voi niin kuin ehkä havaita tommosia asioita, että tätä meillä ei ehkä niinkään ole, ja sitten olisi niin kuin ehkä kiinnostava miettiä, että et miksiköhän ei ole. Ja sitten se toinen, mikä mua kiinnostaa ehkä on se, että minkä tyyppistä kulttuurikeskustelua käydään, mitä teemoja nousee, millä lailla. Ja sitten usein näkee niin kuin suomalaisen keskustelun hyvät puolet ja ehkä suomalaisen keskustelun huonoja. Että niin kuin tämmöisiä ehkä huomaa. Kyllä, kyllä. Just toi geopolitiikka oli musta kiinnostavaa, kun se yhdistää niin kuin etenkin just Marian ja Nooran kirjoja ja sitten kyllä toi Balkan kirja on luonteeltaan sellainen hyvin vahva. Koetko sä olevas kustantajana jotenkin yhteiskunnallinen vaikuttaja? Teet sä jotain, niin kuin teatteri, näetkö sä teatteria yhteiskunnallisempana, kun sä teet kustannustyötä? Kyllä meillä on ajatuksena nimenomaan näyttää myös ehkä jopa muille kustantamoille, että me olemme hanke, niin siis ihan oikeille kustantamoille. Ja sitten ehkä kirjamyyjillekin se näytelmän tekstin semmoinen yhteiskunnallinen potentiaali, että kyllä se on meillä semmoinen yksi ajatus, että me halutaan näyttää, että millainen yhteiskunnallinen potentiaali tässä kirjallisuuden lajissa on. Kyllä, kyllä. Sitten mä voisin kysyä vähän ikään kuin jo lopetellen, niin Marja, mitä sulla on seuraavasta tulossa? Mitä sulla on pöytälaatikossa? Haluatko sä avata salaisuuksien kammion tältä osin? Toi on hurja kysymys. Trilogia on paketissa, niin kyllähän nyt tämmöinen tuottelias ihminen, joka, mikä se seuraava halko on, mistä sä lähdet niin kuin vuolemaan sitä? Niin, kuin. Niin no se on sellainen, no sen työnimi on Santé pour Afrika, mutta ehkä se liittyy jotenkin me-muotoon. Se kuulostaa mielenkiintoista, koska tämä on niin kuin vähän minä-muotoinen tämä, ja sitten siinä trilogiassa se toinen osa on vähän niin kuin, siinä on kuitenkin moniäänisyyttä eri tavalla, niin onko tämä niin kuin joku uudenlainen moniäänisyyden muoto tämä me? No ehkä se on joku yritys ruveta miettimään tai tutkia, että voisiko sellaista ehdottaa nykymaailmassa, että oltaisikin me eikä me ja te. Kyllä, kyllä. No niin, tämä mahtuu hyvin teatterin politiikkaa fokukseen kyllä. Se on valmis, palataan tähän lisää sitten. Entäs Marja, mitä sun kaapista on tulossa muuta, paitsi tuon nyt mainitsit jo, mutta. No se on nyt se, että tämä kaappi on jo avattu tässä. Tämä on nyt tämä seuraava. Ja sitten toki voin muistuttaa siitä, että tuon sivuilla meillä on semmoinen nettilehti, jossa on hyvin korkeita sosia artikkeleita tilattu suomalaisilta huippukirjoittajilta. Siellä on esimerkiksi Susanna Kupariselta ja sitten Olka Palolta, Kristina Sarastilta, musta tosi niin kuin hienoja juttuja, että niitä voi käydä ihan ilmaiseksi lukemassa siellä. Niin, ja tässä pitääkin sanoa, että oli hauska semmoinen toimituksellinen idea tuossa Balkan kirjassa, että niissä on niin kuin tavallaan semmoiset avainkirjoitukset, kokeneet teatterin tekijät kirjoittaa niin kuin jonkinlaisen lukuohjeen omasta näkökulmastaan, mikä toimii mun mielestä oikein hienosti siinä. Joo, tässä on niin kuin kaksi näkökulmaa, tässä on sekä romanialaisen teatterin tutkijan näkökulma, että sitten suomalaisten. Tässä on niin kuin Sirpa Kähkönen, Riikka Pulkkinen, Laura Gustafsson, Klaus Maunuksella ja sitten nyt mulla taisi unohtuakin tästä jokin Sirpa Kähkösen tekstillä lähtee, koska tämä niin lähtee sieltä Romanian historiasta ja sitten päättyy semmoiseen EU-satiiriin, että tässä tulee kyllä kaikki mahdolliset puolet täältä Euroopasta käsiteltyä. Ja kiitos Marja ja kiitos Marja. Ja vielä muistutan siitä, että Marjen kirjoittama näytelmä Andres Mi on edelleen Takomossa, muistaakseni 18. Andres Mi then. Joo, mitä mä sanon? Andres. Just niin, kyllä. Niin, se on 18.11. asti, jos muistan oikein. On. Ja kannattaa, sinne voi olla vaikea saada lippuja, mutta kyllä sinne saattaa saada. Se on itse asiassa loppuun myyty ollut jo ajat sitten, mutta meillä on nyt ollut, en mä tiedä, ihmiset on ehkä kipeinä, niin on ollut tosi paljon peruutuksia, että on tilaa. Sinne voi tulla kärkkymään ovelle, tai kannattaa tulla. Niin, ja kun se on suosittu, niin ehkä teatteri innostuu ottamaan lisänäytöksiä, saa nähdä. No siitä on ollut puhetta, joo. Ja tuossa on Marja sitten signeeraa noita. Kyllä, tämä on sitten se seuraava vaihe, eli kun annetaan lopetusuploadit vieraille, niin sen jälkeen Marje signeeraa kirjoja, joita Marja myy, ja Marjalla on sitten tarjolla näitä muitakin teatterin uusia alkukirjastokirjoja. Siinä taitaa olla Rosebudin myyntiä, ja sitten meillä on näitä jotain. Okei, niin tai näin, mä sekoilen, anteeksi, mutta tuossa takana kuitenkin ollaan. Kiitoksia vieraille. Kiitos.
ja kiitoksia yleisölle.